On Jussi Karhukoplasta, morjesta. Talven pölyt on pöyhitty ja vapustakin on selvitty, niin aloitellaan rata kautta ja mehän aloitetaan se sillä, että me lähdetään kaurispukkia kyttäri. Aseena Blaserin R8X, sai pikkusen päivitystä talven aikana. Laitettiin siihen GRS:n tukkia. Ajojahtikiikari jätettiin kaappiin, samoin kuin jätettiin 9.3 piippu. Pistettiin 308 piippu tilalle siihen. Kiikarina Leikan Magnus 2.4-16 kertaa 5.6. On jonkin kokoiset noi peltoaukeet, mitkä olisi ajatus mennä kyttää. Siinä riittää sitten suurennosta. Ja sitten riittää myös, jos se sattuu se kyttääminen venyy jo hämärän puolelle, niin valovoimaakin ihan kohtuudella. Hihna laitettiin kanssa. HGR. Olisiko tää se niin sanottu puuhalaa ja sitten, jos sattuu semmonen paikka löytyy, saatais vaikka ase puuhun kiinni, niin sitten saadaan hyvä tuki. Ilta rupee painuun pikkuhiljaa, että eiköhän me lähetä kattoon, että näkyykö sitä kaurispukkia vai ei. Päästiin kaurus kevätpukkijahtiin. Saatiin näköjään onnistunut ilta tänne. Kyllä täällä hyttysten syöttinä on oltu. Oltiin ilta siinä kevätpukkijahdissa kaurista kyttäämässä ja pillittämällä saatiin tuleen peltoaukeen ylittä yksi herra siitä sitten.
semmoiseen 150 metriin pilliteltiin ja nousi tuossa pellolle pienelle kummulle ja hyvältä tuelta pääsi siihen rottaan. 308 oli kaliberi ja Lapuan Naturalis, pakomatka noin 50 metriä keuhko-osumasta. Nyt tarvii varmaan lähteä sitten nylkyhommiin.